Kiitos vaan Tanjalle ihan hirvittävästi tästä haasteesta. Ja kokeillaan. Ai niin, ihan sen takia pipo, että tässä voi niin kuin mainostaa, että on aika hieno pipo FMPPn hyväksi. Sen takia pipo päässä sisällä. Olut ei ihan oo mun ykkösjuttu, mutta muuta ei ollut. Kiitos vaan Tanjalle ihan hirvittävästi ja haastan Tarja Riikosen, Maarit Mäenrinnan ja Katja Tantun. Kippistä teille!